Joo, sehän on perjantai aamu ja käypä kaapassa. On tämmösiä suodatin busseja, niin sä sitten keitte synttärikahvit. Suodatin busseja ja punaista maita. Kahtakke. Preeko hedelmä, sieni kuivu. Suottaa tulla oikein hyviä juttuja, kun tähän vehkeä sen tunkkaan perkele. Tuota tavarat. Jaha. Mitä? Preeko hiusen kuivui. Vittu, sille saattaa tosiaan tukkasyttyä tulleet. Ja siellä löytyy Preeko tehokas höyrypuhdistus. Saattaa tosiaan tulla puhasta tuolla vehkellä, vittu. Se on sitten tuo perintäkeikka tänne. Motherfuckers. Vittu, kohta keitettäkki juhlakahvit, saatana. Presidentti koolapeli, vittu. No niin, potun grilli, mitä suotet? Tarra. Kuos. Kiitoksia. No niin. Ciao. Hyvää päivää. Ciao. Ei jaksa tulla ulos ennen. Ei vittu jaksa tulla ulos lähteä, niin se on samaa tästä grillin ikkunasta aina antaa tuotteet. Vai mitä, Bruno? Grillin ikkunasta vain tuotteet, niin. Mitäs poikia tiedä? En et tiiä. Kai sä et oo itse tiiä. Siinä on... Kiitos. Siinä on pojille tarve. Kiitos. Kannattais katsoa. Voi pojat, pojat. Voi pojat ja veljen tyttö. Jaassa saa käydä hakemassa tarreja, mutta pyörimään ei saa tähän jää. Saanko mä hattuja? Ei oo hattuja. Voi näihin poikkiin kanssa. Eihän sinne mitta, mutta vittu kun ne jää tuohon pihaan aina pyörimään ja huutamaan. Pärisevät tuossa pihassa, niin Bruno aina häiriin. Ei tykkä Bruno niinku sinne tullu ihmiset pihaa. No mikä siellä? No tuosko siellä joku? Voi vittu nyt! Heti kun kuvaa hommati. Mikä siellä nyt on, perkele? Joo, on mulla tarve. Sinähän oot jo käynyt tällä kertaa. Niin on, tuo Hermanni on käynyt, sille ei tarvi antaa. Tuo on käynyt jo tiellä. Niin on. Niin, ciao. Joo, ja syntymäpäivä on tässä alkanut sitten lenkillä. Nyt ollaan juosten liikenteessä. Ja minä vedän sen suurin piirtein se. Minä sen 10 kilometriä juoksen, mutta en juokse aikoo vasta tätä ihan semmoista perus hölökkävahtia. Hölökkävahtia, että siinä mennään varmaan semmonen tunnin piele. Tunnin piele se mennään kun hölökkää, niin tota. Ja myöhemmin vedetään tuossa se luistelu. Luistelu sitten illemmalla, niin luistelulenkki vielä piele, että. Joo, tässä on nyt, tämä on nyt illan viimeinen lenkki tässä ja tästä nyt kotiin päin takaisin ja sitten tuota tekemään videota linjalle ja näin. Huomenna ei välttämättä saata tulla videota, kun minä olen siellä Jyväskylässä. Kyllähän minä illalla tulee sitä pois, mutta ei ole varma, että kerkikö huomen illalle videota, mutta sen näkyy sitten. Sinne kotisivulle on tosiaan nyt, niin sinne on laitettu semmonen varoitus nyt, että siellä on, voi olla aikuisviihden materiaalia, niin eipähän kukaan ruppe nillittämään siitäkään. Mutta siinä on vaihtoehto, että jos on alle 18-vuotias, niin voi tuota poistua niin sivulta, niin se on ihan hyvä olla semmonen, niin kukaan ei pääse silloin nillittämään siitä, että ja näin poispäin. Nyt on painavata asioita mulla kuulla. Paskan marri, tässä on mitään vakavata aihetta.